No meillä on täällä kaksi erilaista tiimiä, joissa on vähän erilaisia haasteita. Ja täällä saatiin niin kuin enemmän siihen työkaluja, kuinka puuttua. Toki on avoin työyhteisö noin niin kuin muutenkin, että pystyy helposti puhumaan, mutta tavallaan sai enemmän semmoista työkaluja siihen, kuinka niihin voi puuttua oikeaoppisesti. Haasteena oli ne turhat poissaolot ja ne työpaikkakuppikunnat. Joo, ja haasteena on just se, että sit se kuormittaa poissaolot ja kaikki nämä sit näitä työntekijöitä, ketkä joutuu sit tekemään myös muiden töitä, että se aina sitten tavallaan kostautuu sit koko työporukalle. No meille ehdotettiin siis näitä ylipäätään työkalupakkia ja lähdettiin vähän villisti mukaan kokeilemaan ja saatiin sieltä kyllä apuja tähän meidän työyksikön toimintaan ja käytäntöön. Meillä oli käytössä yhteistyön työkalu sekä sote-alan palautumislaskuri. Eli tätä yhteistyön työkalua myös saatiin yhdessä ryhmissä pohtia ja tuuma niitä omia ajatuksia esille. Ja sitten yhdessä pohdittiin, että minkälaisia muutoksia myös ollaan valmiita tekemään. Ja siinä meillä oli mukana sitten TTL:n asiantuntija tätä niitä johdattelemassa. Ja sitten tämä sote-ala palautumislaskuria myös saatiin vähän yhdessä sitten pohtia jokainen omassa mielessään ja miettiä niitä asioita, että miten työstä voisi palautua. Ja se tuli aika tosi hyviä asioita esille kyllä, ja niitä ei kukaan varmaan odottanut edes semmosia, mitä siellä tuli. Kyllä niillä on ollut vaikutusta, että ainakin huomasi, että työ, niin kuin ilmapiiri on tiivistynyt ja kommunikaatio on paljon avoimempaa. Autetaan nyt ehkä vähän enempi vielä toisia, eikä jätetä yksinään silleen, että ajatellaan, että tämä on nyt nämä miutyöt, että autetaan muita herkemmin. Kyllä kannattaa ainakin se ulkopuolinen auttaja sinne niin kuin ihan paikan päälle. Se saa kyllä aika paljon asioita kaivettua työyhteisössä esiin, mikä mättää ja mikä ei mättää ja millä parannetaan. Suositellaan mielenterveyden työkalupakkia jokaiselle työyksikölle, hyvinvointialueelle sekä yksityiselle. Kyllä ainakin ottaa kokeeksi ja antaa positiivista kuvaa kyllä työnantajastakin.